Moro, murmenit. Rakkaat lapsukaiseni. Mondeossa taas. Tällainen pitäisi hitsata tuonne pakoputkeen. Tää on se jousiputki, mitä mä oon kohtunut. En tiedä oikein tämän nimen, mutta eikö tää joku jousiputki oo? Tällainen. Hieno putki. Joo, mä sain eilen tohtori Aatopajalta kirjekuoren tosissaan. Tosissaan. Mennään vaikka ulos. Tuossa pitäisi lukkoa hermettinen. Tuossa. Tohtori Autopaja Support. Tuon puolelle pitäisi myös ostaa tällainen, mutta pitäisi kokonaan sen saada. Mulla epäonnistui tämä pikkusen. Mutta nää tavataan kaikille, kun tullaan lisää aihetta Mondeosta, niin kuvaan. Mutta kun hellu marei!